Moi, me ollaan Haltia nyt. Oot koskaan kaivannut kurkunkostuketta ja lisäenergiaa vaikka myöhäisellä opiskelusessiolla tai pyöräreissulla? Lisäaineista energiajuomat vaan ei käy. Haltia on kotimaisesta marjasta valmistettu lisäaineeton energiajuomien tuoteperhe, jonka energisoiva ainesosa on kofeiini. Vaikka kilpailu on kovaa, Haltia pesee kilpailijansa terveellisyydellään ja luonnonmukaisuudellaan, ja sillä on selvästi kysyntää. Lukiolaisille suunnatussa kyselyssä huomasimme, että 70% vastaajista olisi kiinnostunut tuotteestamme. Kiinnostuksen herättämisessä auttaa myös se, että Haltia on kilpailijoitaan maukkaampi. Myynnin kasvatuksella on siis kysyntää, ja pian sitä kasvatammekin. Kohta myymme supermarketeissa ja näin saavutamme laajempia asiakaskuntia. Haltian ainutlaatuisuus ja kotimaisuus tekee siitä ylivertaisen energiajuoman, jonka voimin voit heittää väsysi romukoppaan. Joten kun seuraavan kerran väsy hiipii, nappaa pullo Haltiaa.